No niin, morjes taas. Mä oon semmoista asiaa ilmoittelen, että minulla on se uusi kanava, niin kuin mä sanoin, että mä jossain tein sen Kamun kanssa. Eli mä otan sen linkin tonne alas, tonne, siinä alas minne se chatti. Sinne mä otan sen linkin ja tilatkaa se. Niin vähän aikaa pelaan sitä Minecraftia sen aikaa. Redstone ja sähellystä jotain. Katsotaan vähän sähellellä. No on semmoset Kamunkaan tehtiin. Tää on semmonen salattu, semmonen portaat. Näin. Kumminkin. Mä en pelakko vähän aikaa vaan, koska toi on vaan pelkkä ilmoitus. Eli sen nimi on Team. Oiks joku P3FT. Se on joku semmonen. Niin. Se on nyt se mun uusi kanava. Sen Kamun kanssa. En vielä kerro minkä niminen se mun Kamu on. Tai niinkö sen nimi Steamis. Eli mun nimi on Pertsi. Mutta mun oikea nimi ei oo. Mun oikea nimi on Aleksi. Niin. Mutta kumminkin. Oli vaan tämmönen pieni juttu. Että tää oli se mun ilmoitus. Että moro.